Hey, hyvää huomenta, se on sunnuntai. Sundag. Onko se sundag? Mitä se ikinä pitäiskään sanoa? Otetaan tuolla mainostukset päällä. Noin. Nyt ei ole mainostukset päällä enää. Mä en edes tiedä, että onko se koskaan näkynyt. Mulla on just käsisi sopivasti aina edessäni. Anyways. Joka tapauksessa. Jatka Hillcrest. Toki. Mitä perhosi tuolla veden alla? No vesiperhosi. Puree jalkaa, jos menee uimaan. Vähän samanlaisia kuin tippukarhut. Jos joku on, tietää Australian eläintuntemusta, niin siellä on tippukarhuja. Ne odottelee siellä puissa, että ihmiset kävelee alta ja sen jälkeen ne tippuu niskaan. Drop bears, niin sanotusti. Se on hyvä muistaa, jos Australiaan menee. Ja hämähäkit on sen verran isoja, että niillä on omat helttipaarit. Mitä vittu mä selitän? Tää ei varmaan tallentanut mitään, mitä mä tein tossa. Kuuntelutella tarkkuus. Pitäiskö? Kyllä pitäis. Äänenvoimennit mä en oo tarvinnut. Se on ollut niinkö, et väsättynyt. Aha niin. Niin. What the fuck is this? Metal Gear. Mä olisin voinut eka tarkastaa, että onko tuo jotain 7. Juu, ehkä mä en ehkä rakenna yhtään mitään. PC. Muttereita. Sillä rakennetaan kaikki. Mitä helvetti mun idea? Onks mulla jossain hiiviskelykoulutusopas, aha. Das Wort. New Dogs. Tääkin on pahis. Onks mulla yhtään niinku hyviskorttia tää? Are you a good guy? Ah, hero. Se on hero. Affiliation unknown. Dr. Uckerman. Eikö se ole Ukman? Ja villain, tietenkin. Sergeant Frost. Miten tää on? Tuolla on verinen. Oh wait, se voi olla, että se on toi kortti, mikä on verinen. Brains 40. Ihan täys idiootti. Mikä? Kimimela. Hero. Society of Champions. Dr. Daniela Star. Tää näyttää hyviksi oot. Future Alliance tietenkin. Päiväkirja. Mitäs täältä löytyy? Mitä oikein tein? Miten minä? Me vasta aloitimme. Ei olisi pitänyt sanoa sitä hänelle. Hän kohtelee minua eri tavalla nyt tiedä sen. Kumpa se perhana namara olisi vittu rikkoutunut. Milloin hän tajusi olevansa raskana? Missä olemme pari viikkoa sitten poisessa? Muista hänen oksentaneen Kennevikissä. Tämä on liikaa. Nyt se vittu jää käy järkeä, se oksentaminen. Se kuinka väsynyt hän on ollut. Mitä vittua, Dina? Miksi et kertonut minulle? Miksi et luottanut minulle? Mutta luotitko sinä hänen? Mitä minun pitäisi tehdä? On liian myöhäistä kääntyä takaisin. On vain pakko vain viedä tämä homma loppuun mahdollisimman nopeasti. Dina on niin vittu kuollut.
Se on niin kuollut. More bullets. Mikä mun asetilanne on? Well, tää ei oo hyvä. Oho. This is not good. Mitäs täällä? Haulikko. Se on ladattu. Alright. Kiinnittää ne voi mennä. Ihan vaan varmuudeksi, että jos... Mitä? Tulee hetki, että mä voin jonkun murhata. Jos jonkun voi... Jos murhan haluat tehdä nyt, niin takula yllätyt. Mitäs mulla oli? Pulla. Paskasta vettä. Come get me, assholes. Antaa tulla, kusirunkkarit. Okei. Vai että kusirun... Mä kuulin murahtelua. Tällä. Ja lukos tietenkin. Okei, tuolla on... There's the bad guy. Okei, siellä on parikin niitä. Okei, mä tarvitsen jotain parempaa suojaa. Okei, toi on fiikkari. Mä haluaisin jotenkin ton kameran kääntää niinku vähän eri suuntaan, mutta... What can do? Toi on tossa. Toi on tuolla. Se on me... Fuck Schambler. Okei, se on mennyt... Pois tästä huoneesta. Miks tulas tänne päin? Op. Okei, se ei oo tulas tänne päin. Onks mulla... On kaks polttopulloa. Seuraava kysymys. Hitkone. Onks mulla... Ops. Tää ei mene pausella. Welp. Toi kääntyy ja tää ei... Käännä. Voi kiitos, toi on sokee kuin lepa. Todellakin. Todellakin damn. Erkele, väärä nappi taas. Okei, missä se on? Jaa, panokset loppu siihen. Dammit. No, se ongelma on ratkaistu. What the fuck is this? Joo, kun Dale tulee käymään, hän pyytää kassakaapin yhdistelmän, mutta kävele korjaamalla ja syötä se itse. Muuta hän häiritsee sen se kanssa 8 kertaa uudestaan. Yhdistelmä on 38265. Älä nyt avaa mitään groove-musiikkia, voi Jeesus. Muistio. Se on väärä. 30,
8265. Se on tallessa. Jonkun on puhuttava hänen vaimolleen. Tiedän hänen toivovan, että hän paranee vielä, mutta on aika ajatella käytännöllisesti. Kuulin, että Wolfilla on oikeita lääkäreitä tukikohdassaan. Kukaan ei syyttäisi häntä lähtemisestä, paitsi Boris, mutta vitut hänestä. Joo, vitut Boriksesta. Mitä vielä? Onks toisessa suunta, mihin mun piti mennä? Is this the way? Vaikka tonne mun pitää mennä. Jätä tota... Käydään tekemäs loot-juoksu. Loot-juoksu, mä en tätä nimittäin kattomassa, onks täällä jotain. Ja onhan täällä jotain. Saksia. Sieltä pullo. Alkoholia saksi. Ei mun pitänyt tuota tehdä kuin näin. Ja sit mä voisin käyttää yhden näistä. Hetkone. Mihin mä... Well. Tätä ollaan. Down, boy. Mä en oo ihan varma. Ne on ainakin liekeis. Cheek konsana. Haluatteko ne sammukkoot? Aa, se on tämä. Tämä. Tää oli 30. 82. Ja 65. No, se meni jo järkevästi. Oh! What the fuck is this? Ah, mä voin kantaa yhden isomman aseen kans. Aivan. Kaikki mukavaa. Cool. Noi. Okei, onks täällä jotain muuta kivaa? Alkomaholia. Teippiä. Niin mä oisin voinut tietenkin... äsken lyödä sitä palavaa tyyppiä ton mun aseen kanssa, mutta... No joo, mitenpä. Tehdään yksi tämmönen. Mulla on noin. Tehdään itse asiassa toinen, mulla on niitä tarpeeksi. Rättejä pitäisi saada lisää. Juu ei, älä sitä kantele. Väärä nappi. Ladata mun piti. Mitäs täällä on? Uli. Tiedät, että sydämemme kuuluu aina Hilkrestille, mutta Sofian ampumisen jälkeen olemme päättäneet suunnata stadionille muiden kanssa. Meidän täytyy huolehtia omista lapsistamme, Brandmanit. PS näin Puoriksen pari tuntia sitten yritimme puhua hänelle, mutta hän vaikutti olevan tolaltaan. Puhu hänelle. Toivottavasti lähdette mukaamme. Okei.
Veikkaan, että ne ei päässyt yhtään mihinkään. Aset pistolin panoksi. Ladataan tää. Ladataan myös tämä. An actual tattoo shop. Oikea tatuointiliike. Aa! Rääsyjä. Niitä mä tarviin. That's what I need. Mä pidän tätä asetta. Tää taitaa olla koluttu. Hetkone. Mietin, että olisiko tuo katolla jotain. Oh, ei ollutkaan koluttu. Missä sit tärkeitä asioita? Jos mä otan ton ja... Katsotaan. Wait, mikä toi on? Ei mitään. Mietin, että jos mä otan tän mukaan... Pystytkö mä työntää tän pois täältä? Se on se oikea kysymys. En. Se olisiko ollut liian hyvä idea. Mä ajattelin, että mä olisin, jos ton olisi saanut vietyä tonne toisella puolella. Se kyllä näyttää vähän sellaiselta, että siinä olisi saanut jotain vietyä. Älä hyppä alas. Sä hyppäsit alas. Thanks. Tää näyttää just siltä, että kiipeet tohon päälle ja sen jälkeen sä pääset katolle. Ei. No joo. Just mietin, että mä olisin varmaan voinut rikkoa. Rikkoa tämän. Ei ollut ketään. Hyvä. Fakistis. Lisää lappuja. Uli, se oli Boris. Näin hänen ampuvan Wolf-partion heidän pakuaan vasten. Jeesus, ymmärrä kyllä. He tapoivat hänen tyttärensä, mutta hän tuomitsi meidät juuri kuolemaan. Meillä on yksi keino selvitä tästä. Ilmiannamme hänet. Tiedän hänen olevan ystäväsi, mutta jos nuo Wolfit ampuivat sen tytön jonkun graffitin vuoksi, mieti mitä he tekevät meille, jos luulevat meidän suojelevan heidän 3 sotilaan tappajaa. Tavataan tavallisessa paikassa ulkona liikkumiskellon jälkeen. X. Niin oliks noin 3 siellä, jotka... Voi perässä. Joku mä kuulisin jatkuvasti jotain ääntä tuolta. Olisikohan täällä jossain tiiliskiveä? Meinasin missata tuon. Adopt the stairway. Construction of Seattle. Aivan, aivan. Oka täällä taas. Se oli räjähdys, eli... Oot varmaan aikaisemminkin kuullut niitä. Jaa, siellä on koiria. Oh shit. Hope you did that, Tommy. Aha, aha. Tää ei varmaan hyödytä oikein mitään, mut... No, kahtotaan. Voisi olla vähän niinku isompaa ruohikkoa kyllä mun mielestä. Ai jumala, olisiko se muuta tulos tänne päin? Ei no, mutta molemmat tulos tänne päin.
Kaikki kolme on tulossa tänne päin. Mitä helvettiä? Älä näe mua. Huusa. Mihin se yksi hävis? Tossa on yksi, tuolla toinen. Minne se yksi? Yksi heppu hiippaile. Not good, not good. Se on sisällä. Mä niin haluaisin tutkia ton. Missä se on? Se on tuolla. Tuo on tossa. Eihän se, täällä ei oo mitään muuta tässä talossa. Tulee vaan mieleen. Okei, mitä jos mä vaan... Aha, nyt se tulee tänne päin. Jatkan matkaa. Tuolla ei oo ketään. Okei. Se on hyvässä kunnossa se. Ei helvetti. Mitä se heiluttelee sitä asetta? Hissu. Pills here. Se oli paska vettä. Esimerkiksi huomenta päivä. Jolanda, olen pahoillani, en pysty huolehtimaan Alfiesta. Olit oikeassa Wolfeista. He osoittautuivat armeijaa pahemmaksi. En kuitenkaan osannut odottaa, että oma naapurustamme kääntyisi toisiaan vastaan. Mutta kaikki näkivät, mitä Wolfit tekivät Sofia-rukalle. Raukalle. Ja mitä kaikki halusivat tehdä siitä hyvästä, rauhoitella. Ansaitsin Wolfien verta. Heidän olisi pitänyt tulla mukaan, sen sijaan he juonevat minua vastaan. Joten hoidin heidät ensin. Täällä on se Boris. Täällä on se Boriksen mesta. Ja alkoholi. Pystyks mä... Markana yhden polttopullo. Saan... Alkoholin messi. Hei. Kiitos. Okei. Mitäs tässä on? Tule nauttimaan Alesta. Vieraile Rosmontilla tänään nauttimassa lyömättömistä tarjouksista. Tuot tämä kuponki saadaksesi 25% alennuksen koko ostoksestasi. Cool. Tää ei näytä hyvältä. Mitä sanoin? Onks muita? Hei, kato jousi.
Onks tää se Master Huntsman? Yeah. This'll do. That'll do, donkey. That'll do. Nuolia resepti avattu. Okei, mitä se syö? Sinne tarvikkeet terät. Niitä mä voin tehdä. 6 nuolta. Wow. Älä nyt hei liikaa anna mun kantaa mitään esineitä. Haluatko kuulittu täynnä? Hetkinen, oliko se haulikokuttaja vai? Ei kun on nää... No tänä hetkinen, mitä vittua? No, tämän kuttaja. Otetaan toi. Itse asiassa tehdään vaihtokauppa näin. Mennään tällä. Okei, saa spaltettua sen nuolen takas. Saan. Still got it. Still got it. Mihin mä ammuin sitä? Mä en edes tiedä mitä mä... Oh wait, ei se ollutkaan. Voit joskus saada nuolesi takaisin ammuttua se pääosuma. Okei. Voit saada joskus takaisin. Another trespasser. A girl. Did you see her? No, but the fucking guy is nearby. Shit. We're looking for 2. God damn it. Hey. Right here. God damn it. Hey, go. Tämä on se. Nope. Haluatko... Puolet napeista enää tuo. Aijum, eiks mä oon piilos? Lataa nyt perkele. Hei, vittu, tää menee persellä. Täällä on vähän enemmän porukkaa. Wow, vittu, aivan mahtava hetki. Teeks tää huomenta päivää? Nää on vittu kunnon snaippereet nää tyypit. Noniin, näytä se pääs. Näytä se pääs sieltä. Tähän voi vilkasta tosi... Oi... Noin. Okei. Okay. Onks kaikki kuolleet? Kontroversio Fas 2. Sanokaa mitä sanotte, mä oon tykännyt tästä tähän mennessä. Ja se on aika helvetin paksu, että se tulee meikäläiseltä. No, mä tuhlasin aika pitkälti kaikki mun panokset näihin kavereihin nyt. Sain pelin läpi eilen enkä ymmärrä vihaa. Joo, se on aika... En kyllä tiedä. Aha, siis... Niin, paha sanoa. En kyllä osaa itsekään yhtään sanoa, että mistä se... Toisaalta pitäisi varmaan lukea niitä arvosteluja. Toisaalta... Arvosteluthan tällä on ihan hyvät. Toisaalta se nyt ei sano yhtään mitään. Tai 3 peli, niin ne antaa aina tälle hyvät arvostelut joka tapauksessa.
Onkohan nyt tämä? Tossa on yksi tyyppi. Tuntuu enemmän tunnepuolen ongelmilta monille, mutta katsotaan mitä tykkäät. Siis mä oon gameplay tässä on paljon 100 kertaa parempi kuin ekassa. Tarinahan tässä on yhtä hölmä kuin ekassa. Ja siis mä tykkäisin tarinasta paljon enemmän, jos sitä olisi pohjustettu ykkösessä paljon paremmin. Aika tässä on äijä. Wait. Se taisi olla varas, kun sit lähti käsi pois. Miten mä otin? Mä niinku oikeesti haluaisin tehdä tota se video, että miten mä semmonen niinku periaatteessa fantasiapuukkaus, miten mä olisin tehnyt Last of Usin ykkösen ja kakkosen. Mutta sen näkee sitten kun tää on läpi, että miten se tekee. Tietää vähän enemmän tosta tarinasta, että mihin suuntaan se menee. Mä en ymmärrä sitä hypeä toi ykkösen kohdalla. Sehän oli ihan uskomattoman huono peli. Se olisi ehkä voinut toimia se tarina olisi ehkä... Oho. Oi Jeesus. Tarina olisi voinut toimia niinku leffana. Mut siis pelille... Sen takia, että se oli peli, että se menetti saman tien niinku sen järjen siitä. Edelleen se, että me pelattiin Joelilla, oli niinku typerin idea ikinä sen pelin, siinä pelissä. Ehkä sen takia mä dikkaan tästä enemmän, kun mä pääsen pelaamaan Elillä. Mut se olisi ollut paljon parempi, jos olisi päässyt jo ekassa pelaamaan Elillä. Eiks ne oikeesti tullut tänne vai? Ne meni. No joo. Järjestutkin vielä nää. Sut mä luuttas. Aha, siellä oli joku. Ja nekään ei unohtanutkaan mua. Tässä mulla on. Tää on tässä. Hei, siinä on sakset. En ole missään liikettä. Ääni mulle kuuluu, mutta ketään ei näy. Miten se oli? Ääni paljastaa liiketappaa. Eikö se näin mennyt? Armeijassa opetettiin. Niinhän se meni. Hyvä, että ne ei tullut jahtaa mua, niin mä voin rauhassa luuttaa nämä mestat. Eikö mä tappanut tähän joku tyypit kanssa? Tää ei ole ehkä hyvä idea. Hei, tuolla kauempana heppu. Ai vittu. Ehkä perkele, ei mulla ollutkaan niin paljon panoksia tähän. Koiralla on vainosi. Liiku vain vihkaa tai käytä hämäystä. Wow.
Ei, älä kiipe. Eiku. Mun piti ladata. Jumalaut. Clever girl. Aika tuolla äijä. Tänne se pääs sinne. Oikeest? Tietenkin. Just perinteist mun tuuri. Eks mä tähän tappanu jonkun? Okei, se tuolla. Shoulder piikattiin ihan palasiksi. Kynäripäällä. Joo, selkeästi, vittu. Eikö siis se pysy siinä aikaisemmin kauemmin. Ja sit just se, siis se on mun tuuri sniperina, että just silloin kun mä ammun, niin sen jälkeen ne tekee se erilaisen eri liikkeen. Toivottavasti, on vittu, täällä oli enemmän porukkaa. Mihin pääsee jatkaa? Onks tässä jotain? Noin. Kaikki äänet hävisi johonkin. Where is it? Miks mä yritän, minkä takia mä käänny ite täällä? Ei se auta mitään. Tän talo mä oon tän checkata. Minä helvetti, tässähän se äijä hetki sitten käveli. Tässä oli äsken kaksi äijää, ja ne molemmat on hävinnyt jonnekin. Does anyone see her? Anybody fucking see her? Hyvä peli, monesko sieltä päivä? Olisiko tää toinen? Mä olen sitä day 2. Oho. Sieltähän sitä porukkaa löytyy. Samari. Huomenta päivää. Aha. Pystykää mä... voi Jeesus. Miks sä... Älä lukitu siihen tyyppiin nyt, saatana. Smell something, girl? Oikeesti? You're fucking dead. Tää. Kuka huutaa? Missä huutaa? Tuolla käy. Okei, siellä on yksi äijä vielä. Eiku, kiipe. Eiku, juokse! Älä nyt jää kyykkyyn. No älä helvetis. Okei, mä en tarvi tuolta mitään. Mysteerikannu, heipä hei. Fuck you. Saatana, kun heitit,
heitin tota rasvaa käteen, niin hikoilee kädet ihan helvetisti. Mis? Okei, toi on tuoli jossain. Tää mesta kyllä syö meikäläiset ihan hyvin noita. Aha, okei. Okay. Jees, on tuolla. Panokset mukaan. Ota nyt kiinni siitä. Oho! Painele väärin nappe. Mennä alas. Hankin tämän peli heti julkaisupäivänä. Joo. Hankin. One little piggy, two little piggies. Mä itse pelasin läpi. Oi joo, olisahan tää mennyt läpi, jos mä olisin pelannut tätä, mut... Kun striimaatan ja... Eka striimipäivä oli sunnuntai ja sit mä oon lauantaina ja nyt sunnuntaina striimannut ne. Eihän tää oo joku parikin tuntia. Taas niinku joku... Montakohan striimikertaa taas ollu? Joku 4 tai 5. Mä veikkaan, että viides päivässä mä olisin tässä striimannut läpi, mut... Mut kun ei kerkee. Vähän toi ku... Pitää töitä tehdä, niin menee vähän hukkaa aina tää. No. Aseet hajos. Hetkonen, käytinkö mä se... En. Hetkonen. Näin. Tuossa ei panoksia. Toi on ladattu. No. Otetaan tää ase käyttää. Tässä on pate. Päivän homma, jos 20 tuntia. Niin. Jos pelaa, niin joo, sit se... Kyllä se niinku päivään sais pelattua, mutta... Jos niinku oikein pelaamalla pelais. Jos striimaa, niin... Kun vetää tuollaisiin 4-5 tunnin striimejä, niin tää aika pitkä peli, ei taida millään mennä 20 tuntia. Mielestäni mä oon kattonut, että tää on niinku about 20 tuntia, 25 tuntia, siinä paikkeilla. Riippuu vähän, kuin nopeasti pelaa. Main story on se parikymmentä. Olisiko täällä vielä lisää porukkaa? Hetkonen. Tää on väärä suunta. Missäs pääsee savua? No, ikävä kokemus, peliväsymys iskisi, jos putkea pelais. Heti me pelattiin silloin aikoinaan Final Fantasy... Final Fantasy 7, 8 ja 9 käytännössä putkea. Toki meillä oli useampi tyyppi siinä pelaamassa ja... Siinä vaiheessa, kun yksi väsähti, niin toinen jatko. Ja, oh, those good times. Silloin ei mitään muuta tehty kuin pelattu videopelejä se yksi kesä. En nähnyt 25-30 tuntia, mitä ihmisen meni. Jaa.
Kun olet keskiarvon, mä oon nähnyt, että se on joku 25 ja se nyt heittää vähän pelaajasta pelaajaa. Näissä peleissä varsinkin, näissä tunnetummissa peleissä, niin se aika usein menee vielä, että se on niinku yläkanttiin verrattuna omaan pelityyliin. Aika usein, jos How Long to Beat sanoo, että 25 tuntia, niin mä oon sen 18 ja 21 tunnin kohdalla pelannut läpi. Aika usein. Toki poikkeuksia löytyy, että joskus siellä sanotaan, että 25 tuntia mun menee 30. Pelasin joskus WoWia 32 tuntia putkeen, mutta aika kuutamalla oli loppuajasta. Joo, vanha kunnon voi. This is not good. This is not good. Älä nyt vittu sanat sinä koira. Vittu! Joo. Kuola. Jeesus sentään. Väärä nappi taas. Otetaan toi sulta mukaan. Sorkkaa rauta. Gordon Freeman. Mr. Freeman. Onks täällä joku vielä? Sota-äänet kuuluu vielä, mutta ketään ei näy. Tyrmää osuessa, okei. Asetetaan paikoille rehtävillä, se tulas lähelle. Cliff Racer on varmaan jossain puussa jumissa kilometrin päässä. Cliff Racer? Mikä helvetti on Cliff Racer? Okei, tuo on tomman. Morrowind lintu. Okei, aivan. Tähän sopisi vaan se One Punch Mani. Ne aina aggros vitu kaukaa ja ei jumi. Aijaa. Paljon taistelun musiikki. Okei. What the fuck? One Punch Mani, okei. Soreska. Jumalauta, nyt tulee. Right here!
Pääsikö mä tästä takas ylös? En. No niin, käytäpä se pakettis nyt. Asu tossa. Pääääääouch! Panoks tänki? Hetkonen, mihin mä se yhä ei ammui? Aas tässä. One Punch Man on kyllä erittäin hyvä tavara. Kakkosseason oli vähän nihkeämpi, mutta se ykkönen oli ihan helvetin hyvä. Niin hyvä, että kävin lähes luken mangaa. Mulla on 14 volumea tossa. 14 volumea myynnissä. Eka season oli vanhempi kyllä. Vahvempi, joo. Siinä oli eri studio. Eri studio, vaihtui studio siinä välissä. Mut oli se silti se kakkossiisen ihan hyvä. Kakkossiisen ihan tekemällä tehtiin ja sit otettiin paskempi studio ja iskettiin äkkiä pihalle. Näin se yleensä menee. Mitä? Mitä? Tuo. Mennäkö nää tehdä jotain? Eikö tää jumalauta äijä nyt liiku yhtään vai? Mitä kiva aset on? Missä päin niitä on? Tuolla. Oi Jeesus, sit loppuu paukut. Lisää porukkaa? Ei. Ai ku kiva. Ei ku käytä se. Tää meille on kyllä mukava raakaa tässä. No joo. Toi mukaan. Mä voisin itse asiassa tässä vaiheessa fiksata tän parempaa kuntoa. Smoke her out, assholes. Mulla on savupommeja. Lata tämä. Mene 100% läpi, että tommonen 60 kiloa likimärkä kolitsit päällä oleva liikka pystyy vetämään 1v1. Onhan siinä iso ero, että jos mä lyön sitä saatana puukolla kaulaan, niin kyllä mä pystyn siinä vaiheessa. Kyllähän se siinä vaiheessa niinku pärjää ihan hyvin. Arskaa, morjesta päivää. Huuda vähän lisää.
Mikä sulla oli? Aa, kukri. Tää mesta vähän niinku syö kaikki mun panokset tällä hetkellä. Käsi irti. Lähti vai? Hups. Mun moka. Sorry, my bad. Tehäs tällai. Pystys mä en pysty tekemään. Missä helvetissä? En nyt tiedä, mistä mä voisin edes odottaa porukkaa saapuvan. Täältä ei löytynyt mitään. Well, shit. Älä nyt rakenna yhtään mitään, kun pää alas. Se on Tomi. Koska tietenkin se on. Lähikaupassa filterit loppu, niin myy jotain maatuvia ja maistoi ihan perseellä. Hetkonen. I think I'd let you do this on your own. Ei, kato perkele. Where's Dina? She's safe. She's just sick. What kind of sick? She's fine. What kind of sick? Pregnant sick. Christ, there's a lot of them. Jeesus. Mikä vitu Jeesus? How hurt are you? Friends out there rushed me. No warning, no nothing. Tell me you didn't come alone. I came alone. Later. Miten menee? Tässähän tää, tässähän tää. Alkaa taas käymään. Lämpötila nousee tässä mestas. Kato, JJ. Tässä Diesley. Ei tässä kummempaa. Mä kuulen, että teillä oli taas toi... Teillä oli taas toi... Mikä? Atut Le Monde vai? Mikä se ajo juttu oli? Ops. I saw something. I fucked up. Tää ei oo hyvä juttu. Ei ku räjähde, kiitos. Apla. Missä lähti? Wow. Au. Ei jumala, pano. Kuole, kiitos. Endurance-kisa jo päättyy about 5,5 tuntia sitten. Ah, se oli... Hetkone. Hetkone, oliko se just nyt vai? Miks mä muistaisin, että se... Ah, pieni hetki. No, mä... Miten mä menen kyytiin? Joo, eilen oli 12 tuntia. Ah niin, Le Mansi, joo. Ois ne oo... Well, cool. Aio vähän suorempaa nyt. Tähän se käännettyy tätä. Niin, keep it steady.
scanner. Mä en pysty miksi mä voin ampua tuonne vasemmalle? Ei hyvä. Mä menen nyt ovi. Get the fuck out! Et sä oot kuollut jo. On. Hyvä luoja ihmiset, ettekö te osaa uida? Niin, mites teidän lemanssi meni? Pääsittekö te vihdoin ja viimein perille asti? Ajattuu koko kisa. Sitä mun piti kysyä. Sitä piti kysymäni. Ennen kuin tää toiminta keskeytti mun ajatuksen. Päästiin maaliin, mutta ja ihan hyvä siellä. Oltiin 7. Monta kisaajaa siellä oli? Tina! Ei, toi on meidän salainen koputus. Se salainen koputus saa... Yksi autokuntaa meidän lähdössä. Joo, ei se yhtään huonompi sitten ollut. 7.51. Tai toisaalta ihan sama mikä sijoitus se, että 24 tunnin setin ajaa ja pääsee niin kuin loppuun, niin se on jo iso juttu. Kun miettii teidän track recordia aikaisemmin. Ite en pääsisi. Ei pienintäkään toivoa. Eka mutka, että mä spinnaan, törmää seinään ja se oli siinä. You don't need to do that. Oh, shut up. So when did you meet Jackson? Day after you. There was bad snow when I crossed into Oregon. I've been doing 18-hour stretches for the past 2 weeks trying to catch up. Hey, Tommy. Lisää flashbackkejä. Ne sieltä on bonusta ja pikkasen heti ajaa tuossa iRacingissa, missä kuitenkin ajetaan muitakin ihmisiä vasta. Eri ajaa tuossa. Oi ajaa. Anyway, silent treatment. Man, I mean, I forget my own birthday if she didn't remind me when it was. You should just apologize to her. I just said... Okay, what's going on? Nothing. Why? I can tell when you're off. Just got some stuff on my mind. You let me know if you want to talk about it. Okay. Got stragglers. How many? Just a handful. That's come what thought. Okay. Nice shot! Mä näin sen veripilven siellä. Sitten kun otettiin vähän osumaan kisa alussa ja korjauksessa annettiin kaikille noin 3 kierrosta etumatkaa, niin siihen nähdään todella hyvä sijoitus. Kyllä! Are you sure? I'm feeling generous. Eiköhän nyt ottaa osumaan sinne.
3 kierrosta etumatkaa. Meneekö se oikeasti niin kauan fiksata se? Mm-hmm. Ah, sieltä nyt tulee. There you go. Sounds attracting them. You're on patrol. Let's clear them out. Mamma paski sniper. Make sure to compensate for the bullet drop. Just take your time. Yeah. There you go. Two left. That's all of them. Oh, yeah. Usually more over this way if you want to keep shooting. Okay. 20 minuuttia korjauksia aika paljon radalla. Where are they coming matkaa. From? Like on joo. They always end up leaving behind a few stragglers. They do the same routes every year. Tommilla on paljon panoksia mukana, no hätä. En juu. What's that about? Well, when the barometric pressure reaches a certain temperature, shit, I don't fucking know. Check out the shed. Looks like they're moving downhill. Why? Look up by the truck there. Munching on that deer there. Guess they're hungry. Gotcha. I'm impressed. Onks se siinä? Looks clear. Bet there's some this way. Mutta onko tää täyttänyt odotukset? Sanotaan näin, että mun odotukset oli ei yhtään mitään. Mä odotin, että tää on yhtä paska kuin se eka. Että tää on täyttänyt mun odotukset. Mä oon digannut tästä kyllä. Wow! Okei. Okay. Gotcha. I like this thing. A handful more. Mitä vittu? Three. You're natural. You're natural. Tietenkin. You'll find. What you think? Beautiful. Well, I'm not seeing any more. Yeah, me neither. All right. Let's head in. See if Joel's back. Sure. And her over. Thanks for that. It's just what I needed. Sure. Ladies first. Sanotaan, että kyllä tämä ihan solidi 7 peli varmaan. I'm not supposed to say anything. But Joel's worried about you. Ehkä 8. Riippuu vähän tosta mihin tuo tarina kehittyy, mutta gameplay sitä on parannettu sen verran, että tämä on niinku ainakin 7. I talk to him. Well, you have to do more than high and by. High and by. Okay, I will try. Kuinka pitkällä oot tässä tuntimääräisesti about? Olisiko 10 tuntia? 10 tuntia on varmaan aika lähellä totuutta. How'd you like it? Yeah, feels good. Oh. I see you haven't gotten around to changing the string yet. I didn't know I was supposed to. Yeah, you'll we'll get you some new ones. Helvetti. There's that music store down there. Tuhlataan kaikki kielet loppuun. Siinä vaiheessa, kun kielet katkee, niin sit homma tauolla. I'd keep watch. What do you say, kiddo? Sure. And that's our cue. Are you sure you don't want to come? Get on now. He's waiting. Okay. Let's go. Hevosta selkää.
So, you and Tommy cross anything when you was out? Just the few we saw from the ridge. You? You know, found two runners in a house. Jesse tells me you're handling your own quite well on the group patrol. Nämä on semmoisia asioita, mitkä olisi pitänyt olla pelin, joko tämän pelin alussa tai edellisessä pelissä. I'm a better shot than almost all of them. And I have more experience than most of the new recruits. Look, you think you're ready. I trust you. Okay. Thanks. You just do me a favor and start with the shorter routes for now. You know, see how you handle them. All right. Tässä vaiheessa peli nämä flashbackit vaan tuntuu jotenkin niin turhalta. Yeah. Tommy and I found some when we were moving through that school the other day. Did you like them? Oh, you know, it's not really my cup of tea, but Dr. Daniela Starr, I mean, she's pretty. She's a savage. Well, what she does to Captain Ryan in that death match. Mistä vitusta puhuu? Tästä yeah. Vitu sarjakuvista. I mean, he definitely deserved it, but... Mä tiedän, että noin niitä kortteja, mitä on tota... Funny. Mitä mä oon keräillyt. Music store's up that way. I'm gonna have to leave the horses here. Yeah. Sounds good. Hey, Shimmer. Don't get into trouble. Nää käyttää tällaista sirpaleista kerrontaa, joka pudottaa mutta ainakin kärryltä välillä. Joo, ja siis mä niinku ymmärrän tän, että minkä takia ne näitä laittaa, mutta... Tää on niinku myöhäistä laittaa näitä. You need a boost? I got it. I don't think we can go this way. What? Huh? Well, damn. But damn. You must be able to swim across this. Okay, so now what? Well, if you're up for it, we can try cutting through that hotel. I'm up for it. Jotenkin... Tää on vähän niinku, että... Tää peli on ampunut jo mällinsä. Ja nyt se on niinku sellainen... Mitäs tää esileikki? Sellainen... Vähän myöhäistä nyt, hei. Haluatko sä, että menetin reitin sisään vai? Täällä on ovi. Se kuuluu sellaisesta. Damn it. I am. Oh, that might be something. You think you can fit in there? Well, it's worth a shot. Minne? Oikeesti. Yep. Yep. Get through! Hold on! Hei, kato pullo. Right. Rakennusmatskuu. Vessapaperi mukaan. See anything? Looking. Easy peasy lemon squeeze. Well, hello. Howdy. You impressed? Nope. You're just nope. Need to eat more. You're welcome. Niinpä niin. Siis vittu kun nähän... Tää peli olisi tarvinnut nää niinku aikaisemmin. Nää kohtaukset. Ja ilman, että me ollaan tiedetään tota... Ekan Last of Usin loppuun. This place is giving me the creeps. I think I see a way through, but we got spores. Put your mask on. Do I have to? It's just us. What if we run into someone? Okay, fine. Sii, pari kiitoksia followista. No niin, Saul, yritäs nyt. Näin mennään tästä läpi. You gotta be smart about this. You stop wearing that mask, kiddo, and eventually you're gonna slip up in front of someone you shouldn't.
never slipped. You ain't told nobody, too, have you? Jesse, Dina. Of course not. Okay, good. Sytytetään Joel tulee. Burn in hell, motherfucker. You ever been in here before? You just patrol the streets. Feeling like a bit of an oversight. Maybe. Mikä se juttu tässä on, ettei saa kertoa, että on immuuni? Mä en tiedä, sitä ei oo sanottu, että minkä takia. Onhan se siis niinku, logiikka siinä on varmaan se, että jos ne tietää, että on immuuni, niin se aiheuttaa, kyllähän se jotain ongelmia aiheuttaa. Testieläimeksi, iskettäis labraan leikeltäväksi aika pitkälti joo. Nappas runkkopaperit työpöydälle. Ok. Rubi, ole pahallani, jos partiomme yllätti sinut teille. Emme törmää usein uusiin ihmisiin. Ymmärrän, miksi sinua saattoi pelottaa seurata meitä Jacksonia. Se on kuitenkin tosi kiva paikka. Meillä on sähköä ja hyvä sato. Voisi olla jotain erityistä sinulle ja perheellesi. Sitten niistä tehtiin medikitti. Ei ole vielä tehty. Poikani ovat aivan erilaisia täällä. Keskitymme ennen Jacksonia vain hengissä pysymiseen. En pitänyt siitä, millaisia heistä oli tulossa. He alkoivat näyttävän ihmisiltä, joilta pakoilimme. Nykään he ovat paikkaamassa kattoja ja kaivamassa juoksuhautoja. Okei, okay. Kovaa työtä, mutta palaavat kotiin joka ilta innoissaan tämän paikan rakentamisesta. Heillä on yhteisö, syy olla vastuullisia. Sinä olit ennen opettaja sinulla voisi olla luokallinen tiedonjanoisia lapsia. Tämä ei ole haaveilua. Harkitse edes piipahtamista. Anna minun näyttää paikkoja, Tara. Okei. Okay. Roteinia. Kyllä, Maara. Mihin selvettiin se Joel nyt lähti? Hetkone. Se katteli tätä. Ai, se on siinä. Ai joo. This way. Mhm. Kuulostaa kivalta. Ongelma. Ongelma hoidettu. Holy shit, sä näytät pelottavalta, Joel. Siit lisää runkkupapereja. Siis mailla messi. Si useampi. Ei jumalauta. Joel, haluat sä tappaa toi yhden? Ei sitten. Ei sitten. Niin hyvää maskia. Oh, fuck. Onneksi toi käytiin just. Noni, noni. Hyvä.
Voisi melkein pelaa vähän Stalkeria. Ai helvetti, se on... Se on kiva peli. Tai... Mä nikkaisin katsoa, kun Melkkali. Melkkali pelasi sitä. Harmi, että se lopetti senkin pelailun. Se oli tosi hyvä. Se oli tosi hyvä Let's Play Mercury. Se taisi olla, että se kaatui, eli niin saatanan paha kova tahti. What do you say we give up on those strings for today? Could have said it better myself. I think our only way out is forward now. No vähän oikukkaita, vaikka laitetaan kaikki unofficial patchit työmässä. Joo. Mercurylle taisi olla se, että se joutui katkaisemaan ton nauhoituksen, joka aika usein, kun se niinku meni niinku johonkin paikkaan, mikä loudas. Mut siis se Stalkeri vaikutti tosi mielenkiintoiselta peliltä. Vähemmästäkin menee, mutta niin. Mieti, kun striimaat sitä ja se joudut lyömään striimin katkaista. Hyvähdys saatu. Onks kuollu? Väsyneen heitto he oikeesti. Joel! Olka kautta. Holy fucking shit. Mä luulen, että se vittu one shot tässä, mut... Oh shit. Sure. But we fucking did it. We sure did. You good? Ei heti voinut hakata sitä. You know, the being really old, ain't nothing solid, not a sleep won't shake off. I want to get out of here. Missä mun maski on? Mä hukkasin mun maski. Ah, en mä tarvikaan noita. Tähän pari polttopulla. Ihan varmuudeksi, että jos tulee tappeluun. Niin... Missä helvetissä mun maski oikeastaan? Se tippui jossain vaiheessa. What are you doing? What if there's like two bloaters back there? It'll be fine. Oliko noin toi bloateri vai? Vai mikä helvetti toi oli? Spores are clear. Hyvä. Mulla ei nimittäin maski pääs. Haittaaks? Quite the fight back there, huh? Not often we get a bloater around these parts. Yeah. Jesse and Dina are gonna lose their shit when they hear about this. Sali leka, sali vika. A date, right? On and off. Why? I hear the way Jesse talks about you. No, Jesse and I are just friends. No, I've got a pretty keen eye for these sort of things.
I got a pretty keen eye for these things. Don't hold your breath. Minkä takia Last of Us 1 ei voinut olla tätä? Minkä takia se ei voinut olla oikeastaan tätä? This is bullshit. See what it is? Yeah. Okay. Jay. Hey, Joel. I think it's them. Huh? A couple that ran away last year. Jackson is a wonderful place, but we got tired of hearing the stories of people suffering everywhere else. We wanted to save lives. We had good intentions. We didn't make it an hour before running into a horde. Now we're bitten. We've decided we're going to end our lives instead of turning. Say how many putkeja. Tell our family and friends that we're sorry. With Adam and Sydney. I shot her. I can't take my own life. I'm a fucking coward. Ha! Adam. Only they were immune, right? Well, it's... Nee. Go get Tommy and we can get these boys back to Jackson. After you took me out of the Firefly hospital, you said there were dozens of people like me. Yeah. Yeah, that's what they told me. I've never met another immune person before. Have you? I could be hiding it. You do. Do you believe that? Is now really the time for this? We traveled across the entire country to bring me to the Fireflies. I had so many questions for them. Why did you pull me out of there while I was still unconscious? Because I let them run their tests. And when I saw that they were useless, I got us out of there. How do you know they were useless? Maybe if you just would have given them more time, they could have figured something out. There was no cure. There's nothing that could help these people or anybody else. I know you wish things were different. I wish things were different. But they ain't. And we need to get these kids back to their families. Is there something else you'd like to rehash?
Tämä oli hyvä flashback. Tämä oli vittu oikeasti hyödyllinen flashback. Kyllähän tämä nätti on. Jesse's passed out. Hey, let me do that. He's a good guy. Mm-hmm. Why didn't you tell him? Wasn't the right time. Ensin pienet soimaukset flashbackina, mutta lopputulos olikin hyvä. Siis edellinen, siis noi flashbackit ei oo ollut. Ne on ollut semmoista, kun toi on se asia, mikä mua häirinyt tässä koko ajan. Minkä takia, että onko tämä Eli oikeasti niin saatana sinisilmäinen, mutta ei se ole. Nora, her unit was assigned to this hospital. They were collecting supplies or something. Mutta tossakin toi ei vaan mennyt mihinkään. This hospital? Yeah. Joli jatko valehtelua. Valehtelee silmät päästään ja mä niinku haluan tietää, että johtaako se johonkin se valehtelu. Mut selkeästi se ei johda. Ellie. We know her location. Maybe Tommy does too. What? Nothing. Good. Eniten tässä ärsyttää se, että mä tiedän, että se valehtelee. Se ei ole niin kuin, että mä epäilen, vaan mä tiedän, koska me nähtiin The Last of Us 1. Sen takia The Last of Us 1 olisi pitänyt kertoa Elin näkökulmasta. Pidetään ihan pieni breikki. Mä käyn hakee juotavaa ja käytössä toisen huoneessa hetken aikaa. Tää alkaa nimittäin lämpöä aika hyvin. Tää koppi. Joo, semmonen yhden, yksi, ehkä kaksi biisiä. Sitten takas PRP. Olle spradide. Chik chik. Follow Route 5. Track down Nora. Get her to tell me where Abby is. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Onks mun kartta? Ei. 78. Ryömin nopeammin. Okei. Okay. 50% lisää parantaminen. Kylmaa. Ihan sama. Ja sit täällä. Eikö tää? En mä ottanut jo. Sit täällä. No joo, tohon menee 50. Sitten mä saan 50, napata toi. Ensi viikolla tulee vähän viileämpää. Joo! Vettä pitäisi sataa. Ja ukkone. Sellaista. Sitä toisi jo ukkosta nyt tässä on odoteltukin, kun on tämmöiset helteet ollut. Niinhän se yleensä menee. Kovat helteet, sen jälkeen tulee rajut ukon ilmat. En muista mikä siinä oli. Siinä on joku joku syy siinä oli, että se menee tolleen. Ei se ollutkaan. Mä katsoin, että siinä oli joku ruumis, mutta ei ollut.
Laita alas se. Ai Jeesus santa. Onko tää ladattu? On. Nää on kaikki ladattu. Haa, tuolla on joku. Onks toi? Ei oo nää. Nää on näitä. Tietenkin. Olis kiva mennä tonne, mut mä en halua rikkoa ikkunaa sitä varten. Never mind. Ne heräs. Okei. Iske. Mä tarvii paremmin ase. Toinen ase. Perseen suti. Oikeesti. Opeta heiluminen. Pienen. Mitäs tässä lukee? Woods tässä on lista karkureista. Yiso Huang. Nainen 163 jotain. Tiedämättä osa heidän ryöstämistä tarvikkeista sisälsi aseita. Ole varovainen. Vaikka olisi parempi saada heidät kiinni elävinä, älä riskeeraa henkeäsi. Sinulla on lupa tuhota heidät, mikäli koet olevasi vaarassa. Lähteä olisimme voineet sopia jotain, mutta karkuruutta yhdistettynä varkautta ei voida sallia. Meidän on tehtävä heistä esimerkki. Selvyt pitkään alkoi kuolemasi nopea onnea matkaa, Isaac. Ok. Vähän niinku tuhlasi kaikki mun panokset tähän. Tosta mä en saa nuolia takas. Alright. Paperi. Näitähän mä halusin. Olis mulla asetta? On. Se on vielä ihan hyvässä kunnossa. Yes. Määrä nappi. Yksi. Medikitti. Savupommi. Tähän nyt toinenkin. Niin nyt kun miettii, mä olisin tosiaan heittää molotoville. No joo. No joo. Että nyt panoksi. Panoksi ei tullut. Ei tietenkään. Onks näissä pöydissä jotain? Alkoholi. Ja tyhjiä pulloja. Alkoholi ja pulloja. All right. Saanko mä... Joo, nyt on tarpeeksi. Eli 40 se on seuraava. Vetipä Forsseli Impan vapaari maalineille. Imbalanse. Kuka helvetti on
Forsseli? Mistä helvetistä puhut? Jalkapalloa vai? Vai mitä helvetti? Mulla ei mitään tietoa. Kuka helvetti on Forsseli? Joo, jalkapallo. Mä en tiedä jalkapallosta yhtään mitään. Pystyks mä kiipeä ton katolle? Nope. Pelaaks se vielä? Näköjään pelaa, jos se on jonkun impana vaparen tehnyt. Vapari maali. Hetkinen, onko se Mikael Forsseli vai mikä helvetti se nimi on? Eri Forsseli. Onko Mikael Forsseli joku tyyppi? Vai meneekö mulla nimet sekaisin? Mikael oli se hyökkäjä, okei. Keili sen niminen tyyppi on pelannut jalkapalloa. Tai ehkä pelaa. Jaa, lisää kirjeitä. Fedra. Pakkasi kaiken, mutta Fedra on ryhtynyt lastamaan väkeä busseihin, eikä meillä ole hajuakaan minne olet kadonnut. Jos olen poissa palatessasi, kätkin muutaman tavaroistani kassakaappiin. Ehkä olen ylivarovainen, mutta Fedra on takavarikoinut tavaroita karanteenin vuoksi. Koko homma haiskataan. Yhdistelmä on edelleen hääpäivämme. Siis onhan siitä jo 30 vuotta, mutta oletan sinun yhä muistavan, milloin se oli. Vai mitä nähdään? Rakkaudella Ellen. Hääpäivä. 30 vuotta. Mistäs mä semmoseen hääpäivän repäsen? Hääpäivä. Täällä joku helvetin kalenteri jossain. Kyllä valehtelit, että et tiedä futiksesta mitään. En mä tiedä futiksesta yhtään mitään. Tuo nimi vaan kuulostaa semmoiselta, että mä oon joskus kuullut sen. Mä en ole ihan varma, että onko se edes jalkapallopelaaja. Mut se on ainoa Forsseli, minkä mä oon koskaan kuullut. Ei niitä Forsseleet kovin montaa ole, mitä mä tiedän. Rakentelu, hanoksia. Näköjään. Mun paljon... Näks mä jostain, että paljon mulla on? En. No, mennään tähän ja katsotaan. Etäisyysmittari. Vakaus. Mitä vittua? Oikeesti! Mitä vittu te selitätte, saatana? Mulla ei edes... Fuck. Oikeesti? Nyt jumalauta. I'm gonna find you. Pää yli. No, mitä vittu, miksi tää lopetti tekemisen? Mitä vittua? You're gonna kill me.
Miltä sinne sienet maistuu? Koska kuinka pitkällä, vaikka ei ollut eka miten, vaikka ei ollut eka mitenkään oma suosikkinen kylsen läpipelaa. Joskus tämäkin pitää. Siis tää on parempi kuin eka. Mä tykkään tästä enemmän kuin ekasta. Ykkönen oli tosi huono. Saatana. Tuo emo oli huomenta päivää. Mä yritin vittu korjata, laittaa mun ase fiksailla shittiin, niin täältä käy jengi kimppu. Tää on kyllä maistunut tää kakkonen paljon enemmän. Paljon mulla oli? 88. Lisää etäisyysmittari merkitäksesi vihollisten etäisyys automaattisesti tähtää. No joo, kuulostaa hyvältä. Aame, joku samaa mieltä mun kanssa, että ykkönen ei yhtään niin hyvä kuin kaikki aina hehkuttaa. Siis... Se oli... Gameplay oli aika kusista. Tässä on niinku semmonen tunne, että sulla on niinku jotain... Sä pystyt niinku taistelemaan tässä. Ja saa tuntua, että sulla olisi jonkunnäköinen kontrolli taisteluissa. Ja steltti kannattaa paljon enemmän, kun sun ei tarvii huolehtia, että sulla vittu shivit loppuu heti kahden tapon jälkeen. Tässä ei tarvitse tehdä shivejä yhtään, mikä on ihan helvetin hyvä idea. Miten niin more careful? Mistä helvetistä tommosikin voi tietää? Lukitussa talossa on joku. Ja sitten se tarina oli ihan helvet. Siis tarina oli sellainen niin kuin, ihan ok, mutta se oli kerrottu väärästä kuvakulmasta, väärän henkilön kuvakulmasta. Tää vittu. Aha! Hää, just. Se olisi pitänyt kertoa elinkuvakulmasta. Ja sitten olisi tullut paljon mielenkiintoisempi peli siinä vaiheessa. Oh. Mut mä oon kuullut vähemmistöön sen ykköspelisuhteen. Ja mä en vaan ymmärrä, minkä takia. Tää mesta on. No, ei tää ole varmaan ketään. Inhoanto ei jaksa kiinnostua myös Elder Scrolls ja Animal Crossingissa ja monia muita. Ykkösen pahi Emotional Sucker Punch tuli jo prologissa ja voi ottaa omista mun kuloista. Joo, se on varmaan. Tekee paljon. Tämä. Onko se täällä alhaalla se helveti? Ei mun kannata mitään rakennella. Mikä sulle tää on? Okei, tossa toi kassakaappi. No. Lue. 30. vuosipäivä, eli 8,
10. 0983. 80.83. Mä aloitan, että se on. 80.83. Nämä videopelit oikein tarinakerronalta on vielä loistanut. Mieluummin lukee kirjaa tai katsoa jotain, jos tarinaa haluaa. Gameplay pitää olla hyvä, joo. Mut siis, jos haluu niinku... Kun puhutaan tarinakerronnasta videopeleissä, sun pitää... Sä et voi kirjoittaa videopelin tarinaa niinku sä kirjoittaisit elokuvan tai kirjan. Tai sä voit, ja se on varmaan ihan niinku ok. Mut siinä vaiheessa, minkä takia sä teet videopelin? Eikö se ole 80 ja 83? Ole. Hyvä esimerkki siitä, mitä te, niinku videopelissä tehdään tarina hyvin, on What Remains of Edith Finch. Se on helvetin hyvin tehty. Toinen, miten tarina kerrotaan hyvin. Indie-pelit tekee se ihan helvetin hyvin aina. Tossa... Mikä vittu se on? Oliko se Return to Obra Dinn? Otetaan tosta. Katsotaan nopeasti, mikä se on. Return of the Obra Dinn. Siinä, siis se, siinä toi... Edith Finch olisi PS Plus tullut joskus. Olisiko Slakerin endorsement tarpeeksi, että pelaisi? Kannattaa pelaa, se on ihan pari tuntia peli. 2-3 tuntia kestää. Ja se on niin kuin malliesimerkki siitä, miten ne niin kuin, pelimekaniikoilla. Tarina kerrotaan pelimekaniikoilla. Obra Dinn on kanssa... Obra Dinn on semmoinen, että sä periaatteessa se kertoo sulle sitä tarinaa pelimekaniikoilla ja niin, enemmänkin niin kuin Loren kanssa kautta. Nier Automata on hemmetin hyvä. Siis gameplay-taso puolelta Horizon Zero Dawn, Nier Automata, God of War, ne on varsinkin tää uusi God of War. Niin gameplay, siinä se tarina on hyvä. Ja tänne olisi päässyt useampaa kautta. Se tarina on niinku hyvä, mutta gameplay on huippuluokkaa. Niin se jaksat kiinnittää huomioon siihen tarinaan enemmän. Ja se tarina, niinku, vaikka se onkin vaan niinku ihan hyvä kautta ok, niin sä investoidut siihen tarinaan paljon paremmin. Sen takia, että se on niinku tehty, se peli on tehty hyvin. Se mekanikat, gameplay, hahmokehitys, toiminnan, tarinan ei ole pakko olla 6-5. Joo. Ja videopeleissä... Aha, tietenkin. Videopeleissä muutakin on se, että... Siis parhaat tarinat videopeleissä on... Semmoset, mitkä sä ite luot. Just Civilization, silloin kun mä pelasin ekaa kertaa Civilizationia, eli olisiko ollut Civ-vitosta pelasin, niin periaatteessa mä loin sen oman tarinan siinä. Sama on XCOMit. XCOMissa sä periaatteessa sä rakennat oman tarinan, jokainen taistelu on niinku oma tarina hetki, jota sä rakennat. Helvetissä mä nyt tonne pääsen. Onhan sitten niinku aivan helvetin hyviä niinku tarinoita, missä gameplay on sellainen niinku keskiluokkaa. Witcherit on varoitusliukas ramppi. Witcherit on sellaisia pelejä, että niissä se tarina on hemmetin hyvä.
Mut se gameplay, jos sit, gameplay ei ole sitten mitään kovin erikoista ollut. Emergentti tarina kerran. Pelaan XCOM 1 Final Mod Packilla. Kyllä maistuu makealta. Top 3 all-time pelejä. Mut just... No mä tein silloin tota... Mä tein niitä tehtäväraportteja. Pääseekö tonne? Ei. Mä tein tehtäväraportteja videomuotona muodossa. Joskus YouTubeen. Alkuperäisestä XCOMista. Ja ne oli ihan... Siis... Ne oli tosi mukava tehdä. Mitäs mä avaan tämän? How does one open this? Se on varmaan tämä. Tekisi mieli niin kuin joskus taas jatkaa sitä tota, tehtäväraportteja, mutta voi olla, että se on vähän niin kuin elänyt aikansa se juttu ja se, kun on pelannut sen jo läpi, niin se on vähän nihkeämpi enää tässä vaiheessa jatkaa. Okay. Ei sitä koskaan tiedä. Pelitlehdessä oli joskus 98 tai jotain paljon juuri tehtäväraportteja ehkä Nirvi-toimesta sai Steel Panthersinkin kuulostamaan hyvältä. Joo. Mä muistan kanssa noin. Just se, että niinku peli antaa sulle mahdollisuuden kertoa sen oman tarinan. Ihan vaan sillä, että sä pelaat sitä. No, mitä sä kirjoitit? Think this is it. Watch for the red signs. No niinpä tietenkin. Vastaa loogiselta. Eli tässä... Joku mä olisin kuullut. Voi olla, että se on tuuli. Voipi olla, että tässä on tuuli. Narhis Hyper, kiitoksia followista. Mä oletan, että täällä olisi ollut joku. Aktiivisesti vituttaa Fallout 4 esimerkiksi. Sehän näissä AAA-RPG-peleissä, kun se nykyään pitää olla ääninäyttely main karalla mukamassa. Optioneja 70% vähemmän. Mä en ole niin välittänyt Fallout. Mun mielestä Fallout 4 oli siinä mielessä hyvä peli. Että, siis se oli hyvä räiskintäpeli, se oli ihan vitupaska RPG. Mutta mä en odottanutkaan. Mä tiedän, että moni halusi, että se on niinku ihan huikea RPG, mutta se ei ollut. Mulle riitti se, että se on niinku open world räiskintä. Pelannut nyt Fireaxis sen XCOM 2 jonkun verran. Eka jätti vähän kylmäksi, vaikka se pelasikin läpi, mutta meni lähinnä suorittamiseksi. Kakkonen tuntuu tunnelmallisemmalta. No joo. Onks mä pelannut muuten ykköstä läpi? En oo varma, että onks mä pelannut ykköstä läpi. En nyt koskaan pelaa sitä läpi. En oo koskaan päässyt sitä ihan läpi asti. Täältä ei varmaan kannata tippua. Comic Movies, Toys, Cosplay and More. Oi! Comics Expo 2013. Mä voisin mennä tonne. Mm-hmm.
Tähän mä pääsen alas ilman, että mä vahingoitan itteeni. Olisiko se näin, että mä menen tähän. Sen jälkeen plop. Ja sitten alas. Tadaa! Esimerkiksi jos vertaa vaikka XCOMin tarina, se, että kuinka paljon sä pystyt luomaan tarinoita, omia tarinoita tässä. XCOMissa, kuinka paljon sä pystyt luomaan omia tarinoita XCOMissa verrattuna tähän, pelkän gameplayn osalta, niin se on iso ero. Tässä mä heitän ton tohon. Nice. Molotoveja. Molotov. Kortti. Arch enemy. Mä haluan nähdä ton. Katso painamaan. Yritän katsoa painamaan. Ei sit. Arch enemy. Neutral villain. Just. Star sign. Juuri eilen kuolin oman virheensä pelimekaniikkaan korkeimman rankattu soltu. Olisi pannut saves kummaan, mutta meh. Menee vähän makuja, jos pärjää kuitenkin. Kiva, kun pelissä on vaara tuntuu. What the fuck is this guy? Mitä vittua? Society of Champions. Star sign. Oikea nimi Chang Lei. Äly. Vaatimaton museanhoitaja. Voi Jeesus. Mä haluun tämmösen vitu korttikeräilypeli. Mielenkiintoista, miten paljon on käyttänyt aikaa tähän. Et ne tekee tollasia helvetin keräilykortteja. Tästä tällainen. Ota hulikkoa. Joku vaikea... Tai joku vaikeus tuossa Iron Manin on ihan täyttä bullshittia, jos sellaisena perheellisellä aikaa tai kiinnostuttiin kauusiksi ja uusiksi. Joo, ei. Kyllä toi helveti. Siis Iron... Mä en halua pelaa Iron Mania sen takia, koska mulla tapahtuu ihan vitusti misklikkejä. Sä oot tekemässä jotain, ja sen jälkeen sä painat sen ja sit se tekeekin jotain ihan toista. Niin mä en halua, että mulla menee save vituiksi sen takia, että mä painelen vääriä nappeja. Mitä ou? Tätä tarkoittaa ou. No, mä otan sulta panokset mukaan. Mitä tässä oli? Paperi. Niin mulla ei alkoholi. This is not good. What the fuck was that? Älä nyt vittu sammu. Mikä vittu se oli? Mä en dikkaa tästä. En tykkää en sitten yhtä. Mä valmistaudun jo jumpscareen.
väärä nappi. Mikä tahansa FPS, missä pelataan, niin puolet ajasta menee siihen, että kurkilla perkele väärä nappi. Varsinkin tässä pelissä se vitulla päähän. Onko tässä pakolliset nämä suomennokset vai voiko kytkeä kieltä toisiksi? Voi vaihtaa toiseksi, mä vaan käytän aina suomea, jos on mahdollisuus. Great. Just. Lataa se haulikko. Ja jotain vitu stalkereita. Kuulukkaa tollasesta. Perkele! Tää ei oo hyvä juttu. No. Ihmiset legit käyttää Twitchiä ja Steamia suomenkielisenä. Hetkänä, mulla pitäis olla... Steami mulla on englanniksi. Twitchi mulla on englanniksi. Mut videopeleissä... Mä tykkään silloin kun mä striimaan pelejä. Tai nauhoitan. Niin mä tykkään käyttää suomenkieltä. Just tulee jotain kohtia, missä mun pitää lukea asioita, kun englannin kieli ei ole mun pääkieli ja siitä löytyy suomenkieliset tekstit, niin mä mieluummin käytän sitä suomen kieltä. Ne ei oo ajan... Ne ei niin paskoja ne käännökset aika usein ole. Tässä on vaan tosi erikoisia noita... Just tätä fuck me on vitulla päähän. Sano, että en tiedä... Oh, shit. Okay. Head down to the street. Joskus ajattelee, että nykynuorissa ei... Opin läheskään niin vahvasti englantia, kun on paljon paremmin tarjolla suomeksi kaikki internetissä. No jaa, kyllä aika hyvin oppii englantia. Okei, mun ei tarvitse tehdä tuota. Molotovit. Ok. Vittu.
Tuo vaan se ovi! Miks sä vittu avaa sitä ovea, saatana? Tää on vittu mahdoton temppu helvetistä. Oikeesti. Siis sä vaihdat vittu mut tota vittu nappia. Oli ääkin, tää tapahtuu hirveitä. Aha. Jos halusi video pelata, niin oli pakko englanniksi. Fuck Sierra. Niin sit sen oppii, vaikka onkin tämmönen eeppinen jurtaani. Tänneen vanhaa ei ollut Suomea läheskään niin laajasta. Eipä sitä enää oo. Eipä sitä vieläkään oo niin paljon. Sanotaan, että Sonyn yksinoikeuspelit, niistä löytyy Suomeen, mutta... Siihen se oikeastaan jäikin. Voi olla, että jotain mobiili... No joo, mobiilipelit nyt on aina. Niistä löytyy suomeksi versiot kanssa. Mitäs mä heitän ton pullon? Pullo tonne ja tota... Tiiliskivi mukaan. Perkele, mulla hajas se ase. Melee-ase hajos. Ja melee se hajous. Tää vittuu täältä kuuluu. Mitä mä olin tekemässä? Niin joo. Wow, ei tää kovin paljon auttanut. Älä tipu alas. Kiitos. Get me the hell out of here. Hyvänä tasapainottelupätkä. Tuplavepohja ei ikinä putoa. Mikä tässä ei, niin ei tässä varmaan tarvii edes tasapainotella. Voisit nostaa vähän rahaa. Tilaa Uberi. Onko se lintu? Mitä vittu sieltä tippuu? Huusa. Okei. Hei, me päästiin taas tähän tällaiseen. Onko tää taas, että... Okei, mulla ei ole karttaa.
tästä olisi taas tullut semmoinen puola avoin maailma, että sä voit tutkia taas näitä mestoja. Voit löytää ehkä uuden aseikin. No. Cut through the park. Se ei voi mennä huonosti. Mä en välttämättä ole ihan fani tästä, tän alueen fani. Mä niin räjähdän kohta. Okei, tossa ei ollut mitään. Snake Eater -metikä, joo. Vittu nää äänet on... Saatana! Jos sinusta törryttää nuoli, saat lisää vahinkoa ajan mittaan. Asshole. Sitten lisää. Legolas perkele. Oli joo. Hetkinen. Siellä on joku vai? Kuka viheltele tässä, saatana? Mihin vittuun sä huidot? Shit. Okei, mihin se kaikki elämä tapoi täällä jengiä? Pitäisikö tää tätä luuttia? Tuske. Mikä ettei? Mä en tykkää tosta klik-klikistä yhtään. Tarvii lisää alkoholia jostain. Ei voi sattua, kun samalla kädellä heti molotovia vai? Juu, ei. Tietenkään. Tunnu missään. Ihan voimattomina. Ai sä nousit ylös siinä samoin. Hienoa. Tää... Tos mulla on ton verran ku tei. Otetaas tää. Thank you. Missäs vitus se saira? Onko se toi iso talo vai? Tää
katso kohteessa. Here's the road to the hospital. Ah, siinä se H. Sehän se. Aika giveaway. No ei ainakaan tohon suhteen, eli... Väärä suunta. Ei kaveri, onko kaikki kunnossa? Thanks. Mä oon tottunut nuolaa susta pois. Past that checkpoint gate. Aha. Eks mä vaan voi... En näköjään. Pääseks mä tästä? En... Pääseks mä jostain ylös? The fuck? Hyvin piirretty. Hienosti piirretty. Tää. Garden Suites. Hyvä, kun on semmoinen tunne, että tauosta semmoinen 2 tuntia, 45 minuuttia. Sen verran paljon sanoa, paljon tapahtunut tässä 45 minuutin aikana, että tuntuu, että tätä on kestänyt pidempään. Eiku... Ollaanhan se oli. Onko siellä ylhäällä jotain? Nope. Tää ei oo hyvä. Kuntopyörä. Joku ajatella, että pitää reenaa täällä. Tietenkin pulloi. Riepu. Vois niinku saada... Niinku alkoholi ja sirpaleet. Onko se... Eiku räjähde. Alkoholi ja... Räjähteet. Niitä pitäis löytää. Tää antaa taas panoksia siihen malliin, että voi odottaa, että kohta taistellaan. Pitäisikö mä nyt rakentaa? Kysymys kuuluu, haluanko mä tehdä medikitin lisää? Vaikka polttopullas varmaan olisi enemmän hyötyä, mut... Mennään tuolla. Tää on varmaan lukas. Ei ollutkaan. Tästä tällainen. Ei oo aina satettu. Oletko varma, että täällä on ansa? Nope. Ei, se on vaan lukos. Cool. Saanko mä en puolessa välissä? Puolikas alkoholi,
rakennetaan. No niin. Polttopulla. No. No, ota nyt sit. Jos joku löytää tämän viestin, vaimoni Page odottaa minua Pikene ja Conventionin kulmassa. Olevassa vanhassa konferenssikeskuksessa aivan Panimo pubia vastapäätä. Viekää hänelle nämä lääkkeet. Hän on raskaana ja voi kuolla ilman niitä. Ajattelin selviytyväni sinne asti, mutta olen menettänyt liikaa verta. Juoksin metsän läpi, kuulin vihellyksiä ja sitten nuoli levisti kylkeeni. Sukesi tähän paikkaan. Luulen olevani turvassa, eikä tämä voi enää tästä pahentua. Minua alkaa palautaa. Varasti kaikki nämä lääkkeet sairaalasta, olisi pitänyt ottaa myös verta. Huono vitsi unohda se. Hän sanoi sinulle, että kerron aina huonoja vitsejä. Jos löydät Pagen, kerro minun kuolleen rauhassa. Kerro minun toivovan häijän eille ei onnellista elämää. Kerro minun rakastavan häntä. Jos on poika, kerro, ettei Page nimeä häntä mukaan, niin käytä valitsemaamme nimeä. Simon Wicker. Okei. Okay. Sorry. I need these more than you do. Nopeammat salatapot. 22. Post-apokalyptinen somepäivitys. Joo. Eikö tänne pitänytkään mennä? Ei näköjään. Pääsääks täältä ylöspäin? Mietit, kuka tän niinku talon on rakentanut? Miks? Minkä takia nämä portaat tulee tähän kerrokseen? Ja sitten tuonne ei jatku mikä. Doppelganger. Ja neutraali tietenkin. Palokaan noitin tuo kortte jo. Mä en saanut yhtäkään trofiin niistä vielä. Ei kai se on pakko tuo... Olis et se täältä tuo... Tästä ei. Oh, wait. Onks tää sen... Älä nyt itse satu tää. Oh, wait. Tossa ois ollut tikkat. mä oon idiootti. Fedra-sairaala, katastrofiapukeskus. I think I can fit. Mä pääsen toiselle puolelle, niin joku hyökkää mun kimppuun. Liiku. Älä pysähdy. Now he is free. Search for stragglers. They should guide us. Älkää nähkö mua.
Vau, wow, mä en niinku kuule noita. That sucks. Oh, fuck. Ei kuule, mä näen. Hyvä. Thanks. And I'm gone. Nähdään. Stopsis. Thanks. Crawl on your belly like a snake. Tää ei oo hyvä juttu. This is not good. Tässä mä menen vielä ylöspäin. Mä en oo varma, että mihin minä mun pitää mennä. Okei, tuolla on yksi heppu. Liiku. Eikä se nähnyt mua. Okei. Ahaa, tuolla pari tyyppi. Okei, missä vitussa sairaala nyt on? Ei helvetti. Kyllä tiedä yhtään, että mihin sinusta pitäisi lähteä. Okei, se hyppäs alas. Aa, tää menee tälleen. Jännät paikat. On ehkä vähän joo. Mä vähän niinku suututin ne ampumalla yhtä tyyppiä päähän. Se ei ehkä ollut paras mahdollinen ratkaisu siihen. Mikä suunta? Ei oo muita täällä. Hyvä. Sille takana on. Ei ole. Loppuu tämmönen saatanan viheltely. Huh.
Sä et mammu yhden saatana nuolen ohi. Ja se oli siin. Mulla koko... Mulla kaikki siinä vaiheessa perässä. Missä? Aa, se on alhaalla. Kaksi tyyppiä alhaalla. Se on tulos ylös. Koht paukkuun. Tai jos mä pääsen... Noniin, nyt loppuu kädet hikoilla. Niin mä se yhden mamma, eiku. Mulla on nuoli. Tää ei oo hyvä juttu. Äänenvaimeni... Vittu, mä en näe yhtään. Aha. Vittu, kun näki. Tossa se pää. Kiitos. Fuck off. Alhaalle ei... Kolme ainakin. Saanko mä susta nuole? Thank you. Mun äänenvaimeni on saanut 5 noita. Sinällään sillä ei ole mitään väliä, kun mulla on yksi panos. Missä helvetissä? Okei, tossa alhaalla ei. Tuolla tyyppi. Tossa tyyppi. Tuolla on yksi, onko tuossa alhaalla ei kanssa? En mä näe. Mitä jumalautaa, kun... Älä vaihda. Okei, toi on tulossa tuolta. Se kuoli. Yksi on alhaalla. Onks toi viimeinen? Siinä on nuoli, miksi mä voin ottaa sitä? Kuule, se on tuolla alla. Okei, tästähän. Mihin suuntaan sä meet? Hello, bitch.
Eikö sulla ollut ase? Ei sitten. Oh, get me the fuck out of here. Okei, okay, onks tää oikea suunta? Ah, hospital. Mä olisin vaan voinut mennä tänne päin, niin se olisi ollut... Oot sä tosissas? Fuck, more of them. Niin, sanoppa muuta. Oi vi... Mä just katoin, että siinä niinku vasemmalla... Katoin, että siinä on talo. Et mä pystyn hyvin tipahtaa siihen taloon. Paskan marja. Mitä aset mulla on? Oho, meinasin pyödä. Toivottavasti ne ei osaa kattoo. Älkää kattoko autoa alle, kiitos. Jatkakaa kävelyä. Jatkakaa vaan kävelyä. Minkä takia tuon täytyy kääntyä takas? This sucks. Tää on ihan perseestä. Sihuiliporukkaa nää, kun puhuvat henkeviä. Nää on jotain skaareja. Just tai uskontohihuleet nää oli. Niin vittu. Minkä takia näitä kaikkia täytyy olla tässä nyt? Menkää nyt helvettiin siitä. Toi lähti kävelemään, toi lähti kävelemään. Eli jos mä menen tästä. Makaamaan, kiitos. Missä vaiheessa mä ottaa vaihtaa mun pistooli käteen? Eiks mulla ollut tämä? Perseen peli. No vittu, kerää. Vaihdoinko mä jossain vaiheessa pistooli? Vai vaihdoinko se itestään se? Oh, damn, that city. Now where's that fucking hospital? Ja mun tuurelle tää ei... No, hyppäs. Hyvä, kun mun piti ottaa se mun jousipyssi eseen ja niinku rupea tähtäämään. Ei, mä oon mun varoituslaukauksen ilman. Näin.
Hei, eikö tää ollut jossain trailerissa tää kohta? Mä muistan nähneeni pientä klippiä. Mä muistan, tää näyttää tutut. Trailerissa tai E3 taidettiin tätä näyttää. Ne oli tässä kohtaa. Wait, mihin helvettiin mun pitää mennä? Miten pienestä jauhelista saadaan tehtyä niin, että saa lihamureke? Jauhelihasta. Niin. En tiedä. Laittaa siihen vähän korppujauhoa, niin se vähän turpoo. Sellainhan se lihamureke. Ai vittu, mun tekee mieli. Nyt kun mainitsit, mun tekee mieli lihamureke tehdä. Ei teet mitte sun kanssas. Henrikki, kiitoksia followista. Mun? Yhden suhde yhteen korppujohon jauhelihan ratio. Jimmi, kiitoksia followista. Minäkään, mut näyttää silleen, että se olisi tuplasti isompi. Tule syömään tunti kaksi, niin on valmista. Ei pysty, ei kykene. Vaan pitää itse tehdä jossain vaiheessa. Ei mun tarvi vaihtaa. Ei kai pekoni siinä sitten haittaa, ei todellakaan. Hienonnettu sipuli vaan. Hienonnettu sipuli ja pekoni on vaan plussa. Ei vittuun pitää mennä. Onks täällä joku ovi? Aha, täällä. What the shit? Vois mä vaan ampua tuota päähän? Mitä vittu? Kuole hei! Oikeesti? No, kuolehan se. Mitä vittu, missä? Sä olet kyllä onneto. Juokse, murhaa. Alfa meillä. Oli joo. Ei oo enää. Se on vittu kuollut meille. Se on vittu Minecraft Steve tulee joku hakkosekkaan. Se kaveri ei ole koskaan kuullut, että miten noista Never bring a warhammer to a gunfight. Joo. Mistä mä rakentan, että alkoholi puuttuu? Mä pystyn tekemään savupommi. Savupommi, joka täpätti räjäyttäessä. Ottaa saman tien käyttöön. Tää selvettiin. Lataa. Miks sä et lataa? Kiitos. Lataa tämä. Tossa on jotain vielä. Bodeli. It's a bordel. Ei ollut mitään.
Ihan paska. Ihan paska. Toi näyttää kivalta paikalta, mutta sitä ennen. Ja vittu toi ääni on. Onks joku vittu Anassa täällä? Hyvää! Hienosti. Hienosti hypätty. Aha, tietenkin. Chemistry, Concepts and Practice, 11th edition. Räjähteet. Mitäs siellä? Räjähden nuoli. Kuulostaa kivalta. Paranellut. Ansamiinat. Toi on ihan ok. 1-2. Joo, mä otan tän. Tosta voi ehkä olla jotain hyötyä. Räjähden sille tarvike. Yes boy. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa aivan mahtavalta. Alkomaholia. Onks tuo jotain? Ei pitää olla. Pystyks mä käyttää toi johonkin? Mulla on räjähteitä. Muuta on ihan jees. No joo. Mennään sitten näin. Kukas mut nyt te yllättää tästä? Miks mulla on semmonen tunne, että tänne tulee taas porukka? Hyvin katsottu kohteensa. Onks mulla? Mulla on molotovi. Mietin, että jos... Miks tää näyttää taistelukentältä? Ah, shit, dude. Mä niinku niin sidetrackannu jatkuvasti. Täällä on taas ihan liian hiljasta tällä hetkellä. Ai, kato kortti. Bahat Maandar. Okei, kukas se on? Ja näyttää pahikselta. Tietenkin. It's a villain. Se on pahis. What is this? Tom! Kuulee jatkuvasti laukauksia kummina aikoina. Meillä ei voi ole ketään, joka suojelisi meitä tältä hullulta kultilta.
Me voi odottaa, että Wolf löytää meidät. Meidän on vaellettava heidän tukikohtaan ja liityttävä heihin. Olen ryhtynyt kätkemään tarvikkeita kassakaappeihin. Suuntaan tiedostelemaan parasta reittiä. Palaa suunnitelman kanssa mahdollisimman pian. Olen varovainen. Melkein unohdin. Koodi on 38... Okei. Okay. Otetaan se ylös. 385523. Selvä. Selvä pyy, MK. Missä se kassakaappi on? Se täällä. Se ei kaukana ollut. Eli 3855 3855 ja 23. Tää kyllä sanoa, että tässä maailmassa niin kassakaappibisnes on kukoistanut. Helottään. This is madness. Pills here. Alkoholi. Mä kerkesin säikähtää, että joku käy kimppuun. Jaa, Sarudakki, heipä hii. Hello. Bulla. Mikä on mulla käytös? Haulikko. Okei. Okay. Tästä on pistooli. Gundalf de Grey, kiitoksia followista ja Pullaposke, kiitoksia followista. Mennyt näköjään siellä yksi ilmoitus ohi. Mihin sä haluaisit mä menen? Ne alkaa tonne päin. Onko se sit vaan eteenpäin? Oliko täällä blokki? Ei oo, tänne päin se on. Ah, fuck. Täällä. Damn. Ei kato, geneerinen naismalli. Mitä se? Onks toi Sonyn viittaa? PlayStation Vita, wow! Naughty Dog, come on. Näinhän täsi idiotte. Was dumb. No shit. Vois mä ottaa tuon vitan mukaan? Mitä vittuu se pelaa? Aa, onks toi Hotline Miami vai? Oh. Se pelas Hotline Miami. Mitä musa?
kaikki mukaan, mikä ei oma. Pystyks mä tekemään jotain polttopullon? Sitten mä voisin tehdä yksi savupommi. Oh, mä olisin voinut tehdä räjähtäviä nuoli. Well, shit. Mä oon tehdä norminuoli. Mitä mä tarviin muuten äänenvaimettimeen? Riepu ja kanisteri. Aha. Cool, mä en pysty tekemään uutta äänenvaimentinta ennen kuin tää hajoo. That sucks. I'm telling you, man. Data soldier. It makes these shifts so much easier. Sure. I'll keep that in mind. Tuolla on kaksi tyyppiä. Aha! Sounds like scars are getting closer. That's our guys executing. Hey, you hear why we're all getting called up to the cell? I heard that Luke wants us to retake all of downtown. Kuole! No olis varmaan pitänyt repiä tää kaveri tonne. Okei. Okay. Fuck that noise. Mitä oh my god? Tunnilla koiri. Am I crazy or are we two people left? What? What? He's fucking dead! Enemy contact! Over here! Maggie! No! Kiitos. Otaks mä ne panokset siitä? Mikä vittu toi oli? Aha, täältä ei pääs mennä. Gotcha. Käännä. Motherfucker! Oh no! Mikä vittu toi räjähdys oli? Paskoja heittelen. Okay. Potato aim. This is... Ei jumala! Don't lose your arm. Mä en ole sitä koiraa vielä nähnyt, joten se on. Hyvä sanoa potato. En mä tähtää tonne, niin sit yhtäkkiä se tekee semmoseen. Vielä. Upp. Okei, missäs päin täällä on porukka? Jos mä meen tähän. Onko
kastelpanokseen. Anteeksi, olisiko teillä hetki aikaa keskustella Jeesus Kristuksesta? Silleen ne potut tähtään. Minkin tomppeli, teit potut tähtäile. Ampuu lonkalta. Oho. Okei, se taisi nähdä, mut vähän asetta. Niin on, nyt mä voin tehdä ton äänenvaimettimen. Noin. Lataa vaikka se asekin siihen samaan. Kiitos. Lataa vaikka tämäkin ase. Vaihda asetta. Sehän näytti ihan kieltä mieheltä. Niin näytti. Nyt se näyttää kuolleelta. Ja se istuu paremmin mun agendaan tällä hetkellä. Jampe, morjesta päivää. Tuolla on tyyppi. Oliko tuolla oikealla ketään? Nope. Tällä lisää. Ei. Äkki. Kerkeä. Älä katso taaksepäin. Kiitos. Se on hyvä, että Eliana sanoi, että quiet. Samaa aikaa, kun se lyö puukas kurkkuun. Ai helvetti. What the fuck? Problems. Another dead soldier. Find where she's hiding. Mikä pois? Mä en halua tappaa teet. Mä valehtelen. Mä pystyn. Lisä. Ja sun panokseen. Siis jumala, että se osoittelee mua aseella, mutta se... Missä se ase on? Osoitteleeko ne mua oikeesti niinku tyhjillä aseilla vai mikä vitu juttu tää on? Miks tää vielä? Alkomaholia. Yksi polttopullo. Paukkupatrona. No joo. Helapäkit on täynnä. Tähän tommonen. Emma. Yhden lansamien appäri. Älä nyt sytyt. You fool. What the fuck is this?
Subtarvikelista. Pakolliset. Alkoholipyyhkeitä, jodipyyhkeitä, harsakangasta, sideharsoja, musliinisiteitä. Lateksi ja bla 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 bla. Jos löytyy, luutimme infuusiopaketteja. Muista tarkistaa kolmannen kerroksen nurkat. Emme ole vielä avanneet kaikkia huoneita, joista voisi löytyä ottamisen arvoista tavarat. Mene alempien tasojen lähellä. Okei. Palava Molotov-reppu, eli dumbass. Kyllä se siellä sammuu. Not a big deal. Tätä mun piti katsoa. 30. 60. Okei. Okay. Pitää tuplata vielä. Ain. Mhm. Tell us where she went. When Isaac talks to us about this, I'm gonna say what I'm getting tired of this. Nora. Nora. I'm not going down for her, man. Okay. Ollut kyllä suhteellisen kuuma kesä. Ihan hyvä vaan. Helapäki täynnä. Don't scream. Oho. Put that shit down. You remember me? Yeah. Yeah. You remember me. What do you want? Mä voisin haluta tappaa sun. Abby was here earlier. Where'd she go? I don't know. You shoot me. The sound will have every soldier come running. You'll still be dead. Tell me where she went and I'll think about letting you go. We could have killed you. Mm-hmm. Maybe you should have. Or maybe you should have stayed the fuck out of Jackson. Where's Abby? You still hear his screams? What? I hear them every night. Yeah. Yeah, that little bitch got what he deserved. You fucking ah! Trespasser! Boy, feet! Somebody, please! Perkele! Päästä vittu! Päiskaa pahalle, saatana! Saatana! Vittuu se meni. No, no, no! Got you!
Aha. Oletko alkaa tappelemaan? Kesä on mennyt. Töissähän tää kesä on mennyt. Tää oli muuten paskamainen temppu. Okei, saaks mä nyt vittu... Mitä vittua? Mistä helvetistä? Nyt kun tähän lämpöön tottuu, niin tuleekin pakkaset. Toivottavasti ei. Mä en sano, että se vielä näkee, mutta... Talvi olisi kova nyt. Juu, ei olisi. Vittu, talvi voisi mun puolesta olla tulematta. Lopun elämä. Mä sain mun pullonkin takas. Nice. Hehehe. Lumi olisi kiva, mutta kylmä ja pimeä on ne, mitä tarvitsen. Aivan. Otapas tää. Käydäs kattoo, missä kunnossa Nora on. Sit voi mennä siihen, että... Miks sulla ei ole tartuntaa sitä? Immune, bitch! Sellaisen se menee. Where'd you go? Köhi menee kuuluu. Eiks täällä on luuttia muka? Ei näköjään. What?
Where's Abby? Your breathing's worse. Firefly? There are no fireflies anymore. Where's Abby? I'm fucking dead anyway. Why would I tell you anything? Because I can make it quick. About what he did. How many people are dead because of him? Last chance. I'm not giving up, my friend. Hey. Nora sai turpaa. Mm-hmm. Niin, että noin... Niin. Oli jotain entisiä Firefly-heppuja. Aquarium. Okay. Come on. Let's get you cleaned up. Damn! Se on vähän ruvella. I made her talk. Minkä takia toi? Sä oot kirjaimellisesti murhannut varmaan 30, 40, 50 tyyppiä tähän mennessä. Muun muassa polttamalla niitä elävältä, ampumaan niitä jousella, ampumaan niitä aseilla, käyttämällä ansoi, puukottamaan niitä. Niin sitten tää yksi...
yksi täti on sit se, mikä niinku oli se. Mä niin oikeastaan odotan sitä hetkeä, että toi Eli saa selville, että mitä toi Jolie on tehnyt. Hetkinen. Onks tää se sairaala? Onks tää se sairaala ykkösestä? Näyttää sieltä sairaalalta. Hetkinen, mistä helvetissä mä tulin? Ei kyllä niin, tossa oli... Olisi... Ja tässä pelataan takaumia myös. Juu. Tää on... Onks tää kolmas vai neljäs? Fieni, kiitoksia followista. What is this? What's this? Kasvusto on selvästi mutatoitunut. Katsotaan vastaavatko koetulokset teoriaamme. Tämä on iso juttu. Uh-huh. Tähän aikaan huomenna olemme muuttaneet historian kulkua, Jay. Oh hei! Tää näyttää tutulta. Eiks me tosta huoneesta lähdetty helvettiinkin vielä? Onks siitä koko tapauksesta nauhoite vai? Ei näköjään. Just leave me a goddamn note. Tell me what happened here. If you lie to me one more time, I'm gone. You will never see me again. But if you tell me the truth, I'll go back to Jackson.
matter what it is. Stop them. Don't you fucking touch me! I'll go back. But we're done. Jumalat, kun odottaa niin kuin näistä kohtauksista, näissä olisi niin kuin jonkunnäköistä potkua, mutta kun ei ole. En mä tiedä, siis toikin olisi ollut niin kuin, sanotaan, että sä olisit saanut tuonne selville kesken tämän kostoreissun. Ne tiputtaa sulle koko ajan vihjeitä. Jokainen tyyppi, joka tappaa sut. Ei kun se, jonka sä tapaat. Ne tiputtaa sulle vihjeitä noista. Että mitä tuolla on. Että minkä takia ne tappoi sen. Niin kostoreissun aikana sä saat selville ton. Mitä tässä on tapahtunut. Se olisi ollut niin paljon parempi. The war of the merrier. Hey, look, Joel. It's your favorite. Mitä vittua täällä on tapahtunut? Dina? Jesse? Mä aika varmaan painan tätä, niin siellä on... Ei ollutkaan. Where are those two? Mä vähän oletin, että ne on sidottuna johonkin tuoliin tuossa ja sitä odoteltiin. Mä harjoittelen. Ehkä mä en. Tästä mä harjoittelen. Hyvä treeni. Hyvä treeni toi. What's up? Tuo riimakalalla helvetin hyvä riffi.
tonight. Maybe I could get her to keep water down. You should have woken me up. Is she pregnant? Breakers? Yeah? Yeah? Eden vits it. I'm not the father. I get why you came out here. But we gotta take her back. She needs real care and she's not gonna get that. Yeah, I know. I can't just leave Tommy. He's out here because of me. Ani mä oon nyt Tommy ihan kokona. Maybe you could take her back. Bam, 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 bam. Screw it. Screw it. Let's get down. This aquarium that girl told you about. Tommy hasn't found Abby yet. We'll post up there until he does. You're good with leaving Dina by herself? Her orders. Okay. Let's go tell her we're leaving then. I'll just meet you up front. Yeah. To lock the door for us. Okay. Let's do it. Ugh. The map showed the aquarium along the shore. Should be down this way. Oh, Sprite. Yeah. Does anyone stay dry in this city? Tällä. Tällä pysytään kuivana. Joo, meikäläinen lopettelee tältä päivää tähän näin. Koitetaan jatkaa tätä. Paljon mä oon pelannut. 13 tuntia. Ei, 11.5. Tossa saattaa lukea. Päivä 3. Mikä helvetti? Kerättävät 82. All right. Joo, ei siinä mitään. Katsotaan, jos mä saan tossa ensi viikolla joku ilta jatkettua tätä, mut jos ei, niin sit se on lauantaina aamusta jälleen kerran. Ei siinä mitään. Pitäkää mahtava loppusunnuntai. Älkää hajotko huomenna töihin. Se on morjesta, moi.